Moi. 3 vuotta sitten mä tein videon, missä annettiin vinkkejä webbikameran käyttöön. Jos et ole katsonut sitä vielä, niin kannattaa tsekata se ensin. Tämä video on tavallaan jatko-osa sille. Voisi sanoa, että tämä on piirun verran teknisempi. Eli mä käyn tässä läpi oikeastaan 3 eri osa-aluetta. Erilaisten webbikameroiden antamaa kuvaa, niiden tuottamaa ääntä sekä tämän ympäröivän valaistuksen merkitystä. Okei. Otetaan taas käsittelyyn äänet. Tällä hetkellä mun puhe tallentuu Logitechin StreamCam-webbikameraan. Eli voit kuulostella, miltä tämä ääni kuulostaa sinne sun korvaan. Nyt mulla on taas käytössä Razer Kio-niminen webbikamera, eli se tallentaa tätä ääntä. Miltä se nyt kuulostaa? Nyt äänen tallentimena toimii taas tuo mun läppäri, eli joku HP:n yritysläppäri. En tiedä tarkemmin. Nyt taas on käytössä tämä mun päässä oleva luuvaste kuuloke, missä on tämmöinen piiskamalli, eli Aftershockin joku malli. Ja nyt mulla on käytössä Aftershockin aikaisempi malli, mä ainakin olettaisin, eli tässä ei ole tuota piiskaa, vaan se mikrofoni sijaitsee jossain tuolla korvan paikkeilla. Eli aika erilaisia ääninäytteitä, niin kuin varmasti huomasit. Tämä, mitä mä tässä nyt käytän, no ei ole maksettu mainos, niin jätän sen mainitsematta, mutta ehkä saat sen selville vertailemalla noita ääninäytteitä. Tässä vielä loppuun kooste. Kaikista testatuista mikrofoneista. Päätä itse. No niin, lähdetäänpäs liikkeelle tämän ympäröivän valon merkityksestä. Eli nyt ollaan Jyväskylässä, lähestytään tammikuun puolta väliä ja kello on kohta 2. Ja tuolla ulkona, joka on siis mun ainut vallitseva valo tällä hetkellä, tuosta sivusta tulee parista pienestä ikkunasta, niin siellä pikkasen alkaa jo hämärtämään lumimyrsky menossa. Mutta tämän tyyppistä valoa saadaan tällä setupilla aikaiseksi. Okei, otetaan sitten vähän lisävalastusta käyttöön. Eli nyt mä sytytin tuosta mun edestä vajaan metrin päästä tuollaisen perinteisen lukulampun, missä tuollainen iso valo, joka osoittaa suoraan tuonne kattoon. Ja siellä on semmoinen lämpötilaltaan lämpimään kallellaan oleva lamppu, eli huomaa, että on pikkasen tämmöinen kellertävä valo. Mutta aika hyvältä rupeaa näyttämään. Heijastuksikin häipyy, kun rupesi tulemaan tuolta muualta sitä valoa sen verran enemmän. Lisätäänpä sitten vielä toinen lamppu toi, mikä täällä vakiona katossa on. Ja taas tuli eroa. Eli pikkasen täytevaloa niin sanotusti valokuvauskielellä tuolta toiselta puolelta. Nyt rupeaa vaikuttaa jo aika hyvältä. Eli tässä oli nyt tiiviisti vinkkejä siitä, miten voit hyödyntää siellä tilassa olevaa kiinteää valoa, yhtä tuommoista liikuteltavaa, eli toi NS-lukulamppu, ja sitten luonnonvaloa, mikä toki vaihtelee, tai sen määrä vaihtelee aika paljon meillä täällä Suomessa vuodenaikojen mukaan. No niin, ekana mulla on nyt kuvaamassa tuossa tuommoinen Logitechin StreamCam. Värin lämpötila vaikuttaa aika hyvältä. Hyvä tapa testata, että miten se osaa se kamera käsitellä tuota vallitsevaa valoa, joka mulla täällä on varsin lämmin tällä hetkellä, enkä siihen voi vaikuttaa, niin käytät jotain valkoista siinä kuvaruudulla. Eli nyt mulla on tässä tämmöinen vihko valkoista ruutupaperia, ja se ei näytä vaikuttavan nyt tähän värilämpötilaan muuten kuin tuommoisena pieninä heijastuksena tuolla mun laseissa. Nyt mua kuvaa tuommoinen Eagle Eye minikamera, ja huomasit varmaan, että se värilämpötila pikkasen muuttuu. Tehdäänpä tälle tämä sama valkoinen testi. Meneekö parempaan vai huonompaan suuntaan? Voit itse päättää. Ja sitten kolmantena kamerana käytössä mulla on tämmöinen Razer Kio-kamera. Ja sama testi sillekin. Eli tälle kameralle on selvästi hyötyä siitä, että mulla on valkoista tässä kuvaruudulla. Olen käyttänyt joskus kikkana sitä, että olen laittanut tuohon taustalla jonkun valkoisen julisteen, tai sitten, että jos minulla olisi valkoinen teepaita päällä, niin silloin se kamera osaa hakea siitä sen värilämpötilan. Eli tämmöisiä vähän niin kuin vähemmän teknologisia kikkoja. Ja nyt mä vilautan vielä näytteitä nopeasti peräkkäin noista eri kameroista, niin näet, että kuinka paljon niissä lopulta sitä eroa on. Ja nyt taas itse voit päättää, että onko tämmöisellä asioissa ollut merkitystä vaiko ei. Seuraavaksi sitten siirrytäänkin täältä kotikonttorilta, täältä varsin kotikutoisesta rakennelmasta tai sen keskeltä tuonne työpaikalle, missä on paremmin säädeltävät valot. Katsotaanpa täälläkin ensimmäisenä nuo vallitsevat valot, eli kattolamput. Nyt mulla on päällä tuossa pikkasen musta eteenpäin tuommoinen loisteputkilamppu, ja tämähän on ihan,
ihan fine valo. Kokeillaanpas laittaa päälle tuo toinen loisteputki, mikä on suoraan tuossa mun pään yläpuolella. Eli valaistus muuttuu aika paljon. Menin kyllä itse asiassa pikkasen hämäräksi hahmoksi jo. Tässä tapauksessa nyt voitaisiin ottaakin sitten käyttöön noita lisävaloja, mistä mainitsin. Eli mulla on täällä käytössä kaksi tuollaista erillistä pientä LED-valoa, ja lähdetäänpä kokeilemaan, mitäs niillä saa aikaiseksi. Pikkasen rupesi tulemaan sävyjä kasvoille, ja tämähän on semmoinen aika tyypillinen valokuvauksessakin käytetty keino, että on yksi tuommoinen päävalo, joka tulee pikkasen tuolta 15 ylhäältä. Ja tämähän alkaisi tällä sanaa jo toimia. Mut kokeillaanpa laittaa vielä sitten päälle toinen vastaava valo. Niin, onko tämä parempi vai huonompi kuin tuo äsken? Se on taas mielipideasia. Tällaisissa erillisissä valoissa on se hyvä puoli, että niissä voi tuon valon voimakkuuden lisäksi niin säätää myöskin värilämpötila. Kokeillaanpas. Eli nyt mä säädin ton puolisen lampun niin lämpimäksi kuin sen saa. Tehdäänpä samaa tuolle toiselle. Ja tietysti pitäisi ääripäin myöskin kokeilla. Eli nyt nuo lamput on molemmat täysillä ja tuolla on niin lämmin valo ja tuolla niin kylmä valo, kun säädät antaa myöten. Eli näistä sitten vaan haetaan itselle se sopiva balanssi. Ja nyt kun päästiin tänne työpaikalle, niin täällä on myöskin näitä erilaisia äänilähteitä tarjolla, niin katsotaan niitäkin nyt pikkasen läpi. Eli nyt mulla on käytössä tällainen erillinen ilmassa roikkuva mikrofoni tuossa, ja äänenlaatuhan tässä sitten on luonnollisesti jo aika hyvä. Nyt mä vaihdoin mikrofoniksi tuollaisen pienen Jabran konferenssimikin tuohon pöydälle. Ja tämäkin on mun kokemuksen mukaan toiminut tosi hyvin, mutta se huono puolihan tässä on, että jos samalla naksuttelee hiirtä tai tekee näppiksellä jotain, niin ne äänet tulee sinne tosi voimakkaasti. Ja tähän loppuu vielä se ehkä tyypillisin vaihtoehto, eli jonkun sorttinen headset. Ja näissähän on se hyvä puoli, että se mikrofoni on tuossa ihan lähellä suuta, niin se ääni tulee varmasti hyvin ja ulkopuolelta tulevat äänet vaimenee. Itselle tosin on suuria vaikeuksia pitää headsettejä päässä, varsinkin kun puhutaan tuommoisista useampien tuntien mittaisista verkkotapaamisista. Siksi mieluummin suosin noita erillisiä mikrofoneja, missä ei tarvitse päähän ripustaa mitään kiinni. Ja vielä pikku knoppi tietona, että tämä kamera, millä mä tällä hetkellä kuvaan, on tismalleen sama Razer Kio, mitä käytin siellä kotona, ja joka tuotti siinä lämpimässä kotikutoisessa valaistuksessa aika huonoa kuvaa. Mutta nyt huomataan, kun valoja päästään säätämään, niin saahan todella hyvän tasoista kuvaa aikaiseksi. Ja loppukaneettina vielä. Kaikki, mitä mä oon tällä videolla puhunut, niin tässähän on ehostettu sitä pintaa. Eli me ollaan saatu paremmaksi sitä kuvanlaatua ja äänenlaatua, mutta niillä ei tee yhtään mitään, ellei se sisältö ole hyvä. Toivottavasti tästä oli sulle jotain apua, eli joku näistä vinkkeistä osui ja upposi. Ehkä sait jonkun uuden idean.